Mitäs nyt heitä tuohon keskustelijoihin tuon Shadow Killin, niin että miten se vaikuttaa taas siihen toiseen? Joo, se, joo, kyllä se jäämää. God of destruction, blood of a shield, takes lies by the dozen. Samurai cone, fine-tuned with frugality. My sword sings death, cut him down with brutality. Battlefield my home with every stone that I'm stepping on. A single swing eviscerates entire unit echelons. Cleave to the left, quarter moon to the right. Leaving the dead for the few left to fight. Exhumed to their burials, pliers and crypts. Assuming they don't burn and the fire repeats. Strike down on the shoulder, slice, pivot and slash. Jaha, tää nainen on täällä. Ai, se nainen on siinä. Jaha, Flippeni löysi uravan pyörän itselleen. Varo, se tiputtaa sut veteen. Treenaa mun sniikkiä. All right. Forgiveness ja Nenshos Blansar on niinku saatavilla. Forgiveness ja mikä se toi on? Nenshos Blans. Jaa. Lawn Mountain 5-5, okei. Okay. Tuo voisi ottaa. No meillä on ne Aragami Soulit. Ehkä se kohta tulee sinne päin. Ninja. Sulla on vielä se, ne pastoreiden tapaaminen. Niin joo. Se on jonkinlainen traumaattinen kokemus. No ei sinne. No väärsyttäviä. Vähän niin kuin ne pitää tappaa ensimmäisenä. Mut ne sentään saa tappaa. Joo. Joo. Täällä taas ollaan. Minecraft-vuorella ollaan taas. Pysykö mennä hyvin ujus tuolta vasemmalta ylhäältä? Niin kuin vasemmalta ylhäältä, joo. Toi tommonen, toi hissi. Joo. Kättei. Se olisi aika ninja-taktiikka. Okei, me ollaan tappamassa ilmeisesti kaikki vai? Tai ainakin jotkut. Täällä pitää ihmiset dropata. Okei. Miten tästä pääsee ylös? Hiist. Hiissistä. Eli mitä? Kyllä tästä pääsee. No kun mä jätän tästä alhaalta. Ota vaan. Jees, mä pääsin tänne ylös. Kiipesi hissin kuulun ylös. Joo, me tullaan kohta. Sitten lopatat tänne. Collect Intel and Limited Target. Mitäs ne siellä sanoko kertoo? Sanoko se, että Master Nobu on protected at the mines, vai mitäs? Ahaa. Miten ne heidän puhuu sillä? Joko se on ohitte? Joo, se on ohi. Okei. Sitten ei muuta kuin sinne ylös. Mitä tarkoitus on?
niin. Mikä se meidän objekti on? Mulla ei näyttää objektiivia tässä. Collect Intel 0-2, Eliminate Target 0-2, eli täällä on jossain ympärissään porukkaa. Onkohan tuolla alhaalla ollut Intelia? Todennäkö. Kyllä varmaan. Nopeasti. Me oltiin vaan ovelia ja me aloitetaan ylhäältä. Niin. Niin paluumatkalla me haetaan sitä. No, kerätään täällä. Kaikki odottaa, että me tullaan ihan eri suunnasta. Jep. Kulimuukku siellä. Joo, tossa on tapettava kohde. Keskellä. Täällä on niin. Yes. Joo, kohteelta löytyy strategista tietoa. Tuli saavutus. Olet tappanut 25 vastustajaa ilmalennon aikana. Nice. Jees. Henksi, onko siellä jotain semmoista mitään? Mä sain sen intteli, ei täällä muuta. Okei, meillä on 1/2 ja target 1/2. Eli varmaan toinen targetti pitäisi etsiä. Flyppeni, onko siellä jotain kivaa? Ei ole vielä löytynyt. Ruumit heitään tietenkin. Pois. Niin tehdään tämmönen ympäristöystävällinen teko. Hyppeni varo. Juu. Tässä mitään. Oikealla taas tuli mies ylhäällä ja edessä kanssa. Eli kahdesta suunnasta Flippeni voi lähteä sieltä purkamaan tätä. Henksin yläpuolella on siis tuli mies. Joo. Pääsen sinne kanssa. Tällä henksi se hoitaa varmaan sit. Jes. Sitten... Tonne ei varmaan pääse. Nää on ovelia pistänyt oven kiinni. Onko meillä jo kohteet ja intelit haettu? Ei. Yksi kohde puuttuu ja inteli puuttuu. Jaha. Sitä kaivoksesta puhuttiin. Täältä pääsit joo, täällä pois. On, täällä on varmaan tällä mä veikkaan täällä linnassa. Ylhäällä, ihan täällä ylhäällä on vielä jotain. Aha, se jatkuu tänne, niin. Se jatkuu, joo. Joo, mä annan teidän hoitaa. Siinä on toinen intteli.
lähti aika julmaa tahtia. Sulla taisi taas lagittaa. Juu. Yksi Intel, hetkinen. Noin, nyt ei. Vai oliks se, eikö hetki, Strategic Information 2/2, eli täällä on varmaan Intelia sitten. Joo. Patsas myös. Vähän huonossa hapessa. Okei, flippini löysi jotain. Mä oon vaan toinen tää verri tää tossa lattio. Ihan mielenkiintoista. Ah, täällä on joku. Pro. No niin, nyt löytyy Intelia. Onko vielä jättä? Me ollaan selvitetty tää tehtävä. Siellä on vielä 3 vihollista hengissä siellä alhaalla. Ai ei ei. Jos me halutaan tappaa kaikki. No ne on pakko tappaa sen. Niin kun me ollaan jo näin hyvittäjä päästy eteenpäin. Niin. Aroheni, sulla on sitten aika vähän HP. Joo, mä just huomasin. Sinne on vaan aika pitkä matka. Tää hissiltä pääsee menee nopeesti. Niin. Riskillä hypyillä vaan kato alas niin. Mä näytän miten se tapahtuu. Mä näytän. Olisitko kuultu tässä tehtävässä vielä? Ei. Sit mä näytän miten se tapahtuu. Ei! Mitä se ei anna mun hypätä? Joo, ei se anna tehdä itsemurhahyppyjä aina. Fuck. Joo. Mitä? Sä... Olen suostunut... Mä testaan vaan, mutta... Se ei suostunut tekemään sitä Shadowia. Joo. Okay. Se pitää olla sellanen niinku, ei liian korkealla, mutta sellanen sopivan korkealla. Mm. No mä hoitelen nää täältä näitä tyyppejä. Joo, siitä vaan. Mä oon paikan päällä kans. Kun täältä hissistä. Mitäs nyt heitäs tuohon keskustelijoihin tuon Shadow Killin, niin että miten se vaikuttaa taas siihen toiseen? Joo, se, joo, kyllä se jäämää. Meinaatko, että itse et olisi hämääntynyt? Mä olis sanoisin, että on ihan hyvä hämäys. Oh. Varjoitus tulee syö joku pää. Ei, tää oli yksi. Onko vielä? Kukaan ei jää eloa. Tässä on tämmönen pienimuotoinen clean sweep. Team wipe. Overkill Extermination. Me tapettiin kaikki. Yes. Nice. mutta Coasti tuli vaan. Joo. Niin toiks toi demoni, jos et mitä tapeltu? Onko se joo. Liian? Joo. Ei mitään stelttiä pelkkää vaan kompakt. Eli todellakaan ei oo mikään. Nää on niin se verran heikkoja, että
Ne on sen verran kovia, ettei kannata niinku reilusti tapella. Joo. Tai sitten jatkaa jotain noita essence-runeja ja tommosia. Niin on. Niin. Niinku mitkä tukee sitä fightia. Mä oon nimittäin ottanut mun damagea ja sit mun armoria pois. Ihan sen takia, että mun steltti olisi niinku... Sama. Steltti ja stamina on niinku nostettuna. Joo, sama. Mikä sulla sitten on? Forgiveness oli seuraava tehtävä. Forgiveness. Aina kunaita pitää kokeilla. Mä unohdin täysin. Dana! Tällainen kalteva pinta. Te tarvitsette itsellä vähän tommonen tyydyttävä miinus nyt tällä hetkellä. Forgiveness. No niin, otin sandaalit käyttöön. Nyt lähtee. Jos ei sandaale lähde, niin sitten lähde millään. Honor your victims by avenging their deaths. 24. Ja visit the graveyard. Ai niin, täällä on tää. Joo, muistat. Niin nyt on niitä. Nyt on priestejä. Okei, eli tapa kaikki. Eli ne pitää ainakin tappaa siis ensin. Throwing weapons have lethal effects on this unit. No niin. Jos heittää niinku kunain, niin kuoliskohan ne yhdestä tyyliin? Todennäköisesti juu. Shurikenilla. Shurikenit tai kunaa ei varmaan molemmista saa aika hyvä damaketsit. Hei, mä koin pääsikö tonne ihan huipuksi. Ei pääse, okei. Okay. Selvä. Täällä on yksi. Niin, priestit lähtee vai niinku yhdestä? Ilmeisesti jos joo. Heittoesine, en tiedä lähteekö ihan, tai lähteekö yhdestä, mutta heittoesineet tehoo niihin. Mä näytän pilta näitä ruumiita, jos mä haluan täällä näkee mun käyttäni työn. Kätteni jäljen. Sitä on, se on psykologista sodankäyntiä. Nyt jos kattoo tota, kattoo tolla Shadow Visiolla, näkee noin viivat. Nyt se ilmoittaa, kun tappaa yhden niistä. Se on tällainen telepaattinen yhteys noihin sotureihin. Se
joku niistä teidän, joka on niin yhteydessä menee niinku tapetaan tänne nokkiin, niin sit se ilmoittaa sen. Mä haluan kyllä kokea tota kunaita tohon priistiin. Okei, okay, mä haluan kattoo. Mun täytyy kyllä... No, ootas mä teen tälleen. Mä oon näkymätön. Se ei huomaa mua. Sitten mä otan kunain siihen. Kuoli yhdestä. No oli niin. Joi. Ties. Kunai tosin taitaa tappaa noin muutkin yhdestä. Okei. Tulimies oikealla. Aidan takana, tornissa. Joo, se toimii. Ilmeisesti. Nyt tulee taas näitä mun erikoisia. Nyt oli täydellinen synkronaatio. Joo. Nice. Mulla on menee näkäsenä saman saaliin, niin... Tää on semmoista sviippaamista, ettei mitään raja. Olisikohan joku Splinter Cell tai joku Rainbow Six. Semmonen kooppipeli, missä voisi mennä samalla tavalla, mutta niinku SWAT-tyyliin. Tai silleen eliminoi vaan kaikki silleen niinku hiljaisesti. Vanha Rainbow Six. Mielestäni Rainbow Six V2-2. Kaikki ne on ollu. Okei. Okay. Kaikissa niissä on ollut nettipelimahdollisuus. Siinä on priest. Nyt on taas priesti tuolla, oikein. Se pitäisi hoitaa aikaan. Äärimmäisenä oikealla. Siis Flippenin luona. Otossa. Tänne vaan. Ei siis. Täydellinen synkroni. Molemmat niinku löi sitä kaulaan just samaan aikaan. Onko sit jossain vielä? Get to the graveyard. Ei kun niin piti graveyardille mennä. Ja mulla ei näytetä noita mission objektiveja jostain syystä. Täällä on graveyard. Ah. Pitää rukoilla ja näyttää kunniaa. Press F to pay respects. Mä
tällä homeille pitää tota kaataa Fordissa vähän maahan. Mm. Sakea maahan. Escape. No niin. Onkin siinä vieressä tuo. Jaa, B-rankki vaan. Collectibles found 4-5. Eikä tossa mapissa on joku collectible. Joo, ei oo saanut tulla näkyä niinku tai kuulua. Niin. Level 17.